Tähän liittyy tähän tietokoneeseen yksi semmoinen lisäys. Se ei ole mikään kovin erityisen näkyvä, mutta täytyisi joku semmonen siinä on noin pari esiasennettua, toi piano ja sitten toi telebibies. No niin, tossa on toi pienosovellus. Tuossa on tuommoiset, mutta se liittyy tämmöiseen kuin silloin kun painaa Alt Q yhtäaikaisesti, niin tämän pitäisi tämän sovelluksen sitten niin sulkeutua, mikä tässä nyt on avoinna. Kokeillaanpa painaa yhtäaikaisesti Alt ja Q. Siis vasemman puolen ne Alt ja Q. Joo, kyllä se nyt ihan toi ihan toimi. Siinä oli joku toinenkin näppäin, minkä pitäisi kans toimia samantapaisesti. Kuitenkin. Otan vielä. Joo, nyt kun vähän pitemmän aikaa. Tai oikein rajummin tota Alt ja Q näppäinyhdistelmää omasta näppäimestä, niin sit se meni takaisin tonne Gossin puolelle. Tää nyt oli tämmönen, tää sinänsä mitenkään lähinnä tää nopeuttaa poistumista tosta ohjelmasta, mikä on nyt tällä hetkellä aktiivisena.